Mulla on 2 viikon työputki Messukeskuksella eri tapahtumien kamerahommissa. Tervetuloa mukaan! Mulla on tänään 4 robokameraa käytössä, joilla kuvataan screenille puhujia. Koko päivä luvassa pystyskriinille puhujan seuraamista, mikä on aika haastavaa, koska ne varmasti kävelee ja liikkuu paljon ja se on niin kapea toi screeni. Joo, mulla on yksi autotrackin käytössä. Autotrack auttaa siihen, että nuo robot seuraa automaattisesti sitä puhujaa. Toki se voi olla vähän hidas tuohon pystykroppiin, mutta kokeillaan ja toivotaan parasta. Aamulla ihan ensimmäiseksi mätsään kameroiden värit tällä harmaakortilla. Säädetään, että valkoiset näyttää valkoiselta ja kamerat näyttää keskenään yhtenevältä. Värit on säädetty, autotrack valmiina. Odotetaan vaan, että puhujat tulee lavalle ja tapahtuma alkaa. Ilmankäsiä. Yrittäjänä ja freelancerina oppii sietämään epävarmuutta. Välillä töitä aivan liikaa ja välillä ei ole melkein ollenkaan. Arki on sellaista tasapainottelua prokkisten ja asiakkaiden välillä. Suurimmaksi osaksi mietin mun keikat ehkä kuukaudeksi eteenpäin tai ainakin pariksi viikoksi. Välillä töitä tulee lyhyelläkin varoitusajalla. Mulla on ehkä nopein lähtö työkeikalle ollut samana päivänä alle tunnissa paikalle. Se oli onneksi aika lähellä mun kotia, mutta ainakin 3 tai 4 kertaa on lähtenyt keikalle samana päivänä. Et jotenkin sitä oppii vaan sietää sellaista epävarmuutta ja stressiä ja oppii luottamaan siihen, että kyllä niitä töitä tulee, kun niitä on ennenkin tullut. Mulla helpottaa se, että mulla on useampi vakkariasiakas, joilta tulee keikkoja ja sitten muut keikat on sitten enemmän projektiluonteisia. Autotrack toimi hyvin viime viikolla. Pystyi seuraamaan paremmin niitä puhujia sinne pystyskriinille kuin mitä mä olisin manuaalisesti käsin pystynyt tehdä. Mä oon täällä ohjaamassa ja kuvaamiksaamassa kameroita. Ja tällä viikolla ei tarvita autotrackia, koska mulla on kameraoperaattorit, niin he hoitaa sen puhujien seuraamisen. Tää on kuvamikseri, mistä mä leikkaan noita kuvia. Tänään me ollaan täällä 7 aamulla valmiina treenaamaan. Mä en ole yhtään aamuihminen. Mieluummin valvon pitkään, kun herää aikaisin. Tässä freelancer-arjessa on tällaista vaihtelevat työajat. Välillä aamuun, välillä ollaan ilta asti. Eilenkin oltiin 9:30 illalla ja sitten tänään 7 aamulla tänne. Joskus joutuu myös valitsemaan sen välillä, että ottaako työkeikat vastaan, vaikka olisi sopinut jo vapaa-ajalle jotain muita menoja. Se on välillä vähän vaikeaa punnita sitä, että mikä on tärkeää ja mitä priorisoida, koska kuitenkin ne työkeikat on se, mikä maksaa mulle palkan. Sitten on välillä semmoinen fiilis, että jos mä nyt tätä otan, niin tuleeko sitten taas seuraavaa pitkään aikaan ja sitten tulee otettua niitä töitä välillä liikaakin vastaan. Oikeasti kuitenkin on tosi tärkeää myös priorisoida niitä vapaa-ajan juttuja ja pitää lomaa. Purku ohi, sitten kotiin ja huomenna kohti uutta tapahtumaa. Sitten kun olet välillä jossain toisella työkeikalla, niin sitten toiselta asiakkaalta tulee viestiä, että hei, tarvittaisiin nämä asiat editoitua mahdollisimman pian. Välillä sitä sitten vaan 12 tunnin työkeikan jälkeen vielä editoi matskuja jollekin toiselle asiakkaalle. Ja sellaista se on välillä, mutta onneksi ei ole ihan joka viikko sellaista. Olemme sitä oppinut tässä vuosien varrella vähän enemmän. Oppii tekemällä ja oppii asettaa rajoja, että nyt en enää yöllä editoi tai vastaa asiakkaiden viesteihin. Loppuviikko meneekin ruokamessuilla robokamerahommissa. Tänään me ollaan laittu robokamerat pystyyn, vedetty niille kaapelit. Meillä on kuvattu 3 keittiöä ja sitten mulla on 3 kameraa katossa, 3 lattialla, eli jokaisen keittiöön on 2 kameraa. Noi kattorobot oli jo laitettu aikaisemmin tonne kattoon ja tänään sitten noi vikat robot. Sitten seuraavaksi säädetään vielä kameroiden värit. Plöps, plöps, menee hommaa tuolta.
Mie kuvan siis screenille ja screenille tulee kamerakuvaa, mutta sen lisäksi myös dioja, joten olen tänään setannut niitä ja sitten mun pitää ajaa vielä kelloja tonne monitoroihin, niin tässä on tää päivä onkin mennyt. Tässä on siis kellosofta, josta menee timerit näytöille. Sitten tässä on VMix, josta ajan noita plansseja, PowerPointteja eri koneelta. Ja sitten mulla on vielä 6 roboa. Sitten tässä on robo-ohjain, jolla me operoin noita roboja. Ja sitten kuvamikseri, jolla leikkaan tuonne screenille roboja sekä noita dioja. Sitten tekee tosi pitkää päivää, niin kuin pari viikkoa putkeen. Niin sitten se on jotenkin ihana, kun tietää, että sitä seuraavalla viikolla voi ottaa sitten vähän rennommin. Nyt on kuvattu koko päivä robokameroilla täällä ruokamessuilla. Eka oli nuorten ruoanlaittokisa ja sitten sen jälkeen näytöskeittiöt, jossa oli muun muassa Bakerika, Harri Syrjänen ja muita ruokavaikuttajia. Ihan hauska, kun itsekin saa samalla vinkkejä ruoanlaittoon. Ei ole taas oikein taukoja, niin ruoka tuodaan tähän meidän pisteelle. Ja tässä sitten syödään samalla, kun kuvataan ruoanlaittoa. Kun yrittäjänä tekee töitä, mistä tykkää ja tekee myös välillä vapaa-ajan projekteja töihin liittyen, niin se raja on niin häilyvä, että missä menee töiden ja vapaan raja. Pitää vaan muistaa levätä ja oppii balanssoimaan arkea. Joo, ei ole helppoa yrittäjän freelancerin arki. Nyt on ruokamessut kuvattu. On kuvattu muun muassa Airfryerin ruoanlaiton SM-kisoja, kahvimaistelua ja erilaisia näytöskeittiöitä. Sitten seuraavaksi purku, puretaan kamerat ja kelataan kaapelit. Sitten kotiin, ensi viikko vähän rennommin. Mut joo, jos sua kiinnostaa seurata media-alan yrittäjän arkea ja nähdä kuvausten kulissien taakse, niin laita kanavan tilaukseen ja laita viestiä, että mitä haluaisit nähdä tällä kanavalla. Kiitos, kun katsoit videon. Heippa!